Tervetuloa takaisin ennätystehtaan pariin. Meistä suomalaisista sanotaan usein, että me juodaan liikaa. No, seuraavan kaverin jälkeen sanotaan varmaan, että me juodaan myös liian nopeasti. Tervetuloa Mikkelistä, Olli Hokkanen! Olli Hokkanen, terve. Terve. Terve, terve. Sä juot kokista? Kyllä. Ajattelit vetästä tommosen 1,5 litraa tosta? Joo. Niin nopeasti kuin mahdollista. Niin, se on tarkoitus. No mistäs moinen? No ihan elämäntavasta ja kohta jo harrastuksestakin. Että sä oot tämmönen kokiksen juoja kaveri. Paljonko menee päivässä? No silloin kun sitä juo, niin kyllä se 1,5 litraa menee yhdessä illassa, että 3 tunnissakin. Mutta sä ilmeisesti urheilet, kun sä et ole kumminkaan niinku ton lihavampi. No en niinku, uintia harrastan silloin tällöin, että... Mulla on tässä itselläni tämmönen testi, mä koitan. Se on niinku nopeasti juoda, niin vähän miltä tää tuntuu. Siinä on noin hiilihapot aika... Näin. Koska jos se on noin monta lasia niinku peräkkäin, niin ei tuo mitään niinku ihmisen homma on kyllä. Vai onko? No sitä ne on sukulaiset sanonut, että ei se järkevää ole, että terveys ja hampaat siinä menevät, mutta ei ole vielä menneet. Pitääkö se paikkansa, että jos laittaa niinku irti menneen hampaan kokislasiin yöksi, niin se on aamulla sillä enää mitään? Ei, kyllä ne mustuu. Ne mustuu vaan? Juu. Tätä ilmeisesti kukaan nyt ainakaan TV:ssä tehnyt toistaiseksi. Ei ole tietoa, eikä maailman tai Suomen ennätystäkään tiedossa. Jos mä rupean tässä kaatelemaan, tässä on esimerkiksi tarkoitus niinku se, että aika tälleen tasaisesti. Tää näyttää ihan hyvin kupliin ja hiilihapot on niinku kohdallaan. Mikäs sä luulet, että tulee olemaan semmonen ihanne aika? Tai mikä sulla on ihanne aika? No ihanne aika on niinku, mitä on kokeillut, niin 1,5 litraa 45 sekuntiin. 45 sekuntia? Mutta se sitten ihan isosta suppilosta ja niinku ison ja paksun letkun kautta. Nyt vedetään laseista, niin aika voi olla hieman niin hitaampi. Hitaampi, joo. Näin. Pullo on tyhjä. Se meni sinne. Ja nyt, oot sä valmis? Olli Hokkanen, Suomen ennätysyritys. 1,5 litraa kokista mahdollisimman nopeasti. Paikoillenne valmiit. Het! Siinä. Siitä. Ei jaksa enempää. Ei pysty. Ei pysty. Ei pysty, on niin hapokasta, että ei pysty. Nyt kävi näin. Nyt kävi näin, ei pysty juomaan. Ja tällä kertaa Olli Hokkanen ei tullut ennätystä. 3 lasia tyhjä, niin mikä meni vika? Juoma oli yllättävän happopitoista, että ei yksinkertaisesti pystynyt nielemään. Mutta tuliko se sulle yllätyksenä, että kokis on happopitoista? Ei vaan, kyllä tämä happopitoisuus tuli yllätyksenä, että kotona se ei näin hapokasta ole. Mutta täällä tehtaalla se sitten oli. Oot sä aikaisemmin kumminkin, sä oot pystynyt tekemään tän? Kyllä, olen pystynyt, jos niin pullo on ollut pidempään auki ja on ollut lämpimämpää, niin kun kotona se seisoo pöydällä, niin kyllä on. Mutta tällä kertaa kävi nyt näin. Olli Hokkanen, kiitos käynnistä. Uljas yritys. Joskus meillä käy täällä tehtaalla myös näin.